Ojo, tervetuloa tämän Paskanen Voice Super Talk Show Suomen telkkarissa. Mä oon Töttötöttötö ja tää uusi juontaja täällä näin. Tänään vieraanamme Norjan kuningas Taavi Kolmas. Klassisen musiikin suurkuluttaja ja sitten myöskin kirjailija. Tervetuloa yksi studiomme. Kuka vitun pellä saa? Tervetuloa talk showrumme. Niin helvetin talk show. Kun käsipaikka. Käyttänyt tuollaisia aivoja. Tämä olet tänne narkkarien juoppojen ja Täällä on nyt joku tyyppi täällä. Joo, okei. Noniin. Eli meillä on nyt tätä lähetysaikaa täällä sen verran vähän, että voitaisiin aloittaa tämä näin vaikka. eikös tämä ole studio AB? Niin se on studio A. Tänne narkkarien ja juoppojen tukinumeroon. Joo, se on nyt kyllä vissiin väärä ihminen, mutta voidaan silti aloittaa kaikki. Eli Mikä tää on? se on Paskanen Voice. Koska nyt paskajohta pois. Kyllä. Mitä taas niinku tehdään? No sun pitää vastaa mun kysymyksiin. No ylellä ei olla. Okei, mikä on? Tässä annan kuule 5 litraa viinaa. 5 litraa viinaa tulee, kyllä. Mä nyt paljastan tässä näin, että mä en ole mikään töttötöttötö, vaan mä oon niinku sama vanha läski Erik. Mulla on vaan tän takatukkaperukki tossa noin. Saatana lähtö. Joo, no niin. Ja mä oon ollut tässä sporttileirillä tässä nytten. Sen takia mä oon vähän laihtunut. Mutta nyt aloitetaan kysely. Taavi. Mä en oo Taavi. Mitäs sun nimi on? Mä oon Jorma. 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 Turpa kiinni jumalauta. Jormailet sä usein? Mitä vittua? Jormailet sä usein? Mä herän aamulla, mä otan kossua. Sitten mä menen aamupalaan, vedän viskiä 5 litraa, saatana lähden röökelemään ja sit vittu vedän turpaa kaikkea, jotka tulee vastaan. Kuinka monta tyyppiä sä oot niinku vetän down? Ai tappanut vaan? Ainakin 600. Se on iso luku. Onko sulla noita rangaistuksia sit minkä verran? Sanotaanko näin nyt, että tolkuttoman paljon. Tulin tossa vankilasta, että melkein sähkötuolien laittoivat, mutta minähän vedin turpaan niitä kaikkea ja lähdin röökille siinä samalla. Siinä on nyt joku ongelma siinä saatana lähtöpaska. Vähän helvetti, jos ei sitä viinaa laita tulemaan. No viinaa tulee kohta, kunhan sä joit sen. Jorma, onko sulla iso Jorma? Turpa kiinni. Sinun on vastattava tähän asiallisesti. Mä herään aamulla, otan kossua, hänen keittämään pontikkaa ja vedän turpaan kaikkea, jotka tulevat vastaan kadulla. Joo. Oot sä niin kuin tällaisen millaisen musiikin ystävä? Mä kuuntelen, sanotaanko pelkästään epämelodista black ja death metallia. Joo, sulla on vissiin joku levy mukana. Haluaisit soittaa ne pikku pätkän siellä? No mä voisin soittaa tästä vähän tää on tosi kovaa kalaa. Oho! Tupla basari juttaa sieltä. Haluatko esittää meille tällaista vähän kun coveri-juttua tästä? Cover-juttu. Stage is yours! Voisin laulaa teille tän Sakun ja Speedin kappaleen Hän miehestä ekan säkeistön. Ole hyvä, lava on sinun. Mä laitan tän musan pois. Joo, ole hyvä. Ai, tukka lähtee. Nyt se pistäis vähän piittiä soimaan. Pakeisani syö kaikilta pään. Velisilmä pois kahtaa. Vain yksi jäljellä jää. Hän mies on speedi.
Saadai! Perkele. Tää tukkakin on paska. Joo. No kiitos tosi paljon, oli tosi kiva juttu. Sitä viinaa nyt tulossa. Viina on tulossa pian. Onko? On. Monta rosettista? Okei, 100. Satasen on jo. Mä lähden helvettiin tästä. Joo. No kun se viina tulee, niin mä tuun perkeleen hakemaan sen. Okei, mä kutsun sut. Sano sit perkele. Helvettiin. No tän on... Kukka on lähdössä nyt kyllä pois. No se on nyt morjens. Tässä oli Paskanhäntä Boys. Nähdään ensi jaksossa. Se on morjens.